CAP-autokoulussa ajo-opetus alkaa aina simulaattoritunneilla, ja se on hyvä juttu. Auton käyttämisen perusjutut on kiva opetella, eikä tarvitse ensimmäiseksi jännitellä liikenteeseen lähtemistä oikealla autolla. Voit ihan rauhassa keskittyä perusliikennesääntöjen opetteluun ja autolla ajamiseen kaupungissa ja maantiellä. Simulaattorituntien jälkeen oikean auton rattiin hyppääminen tuntuu paljon helpommalta. Formulakuskit ja lentäjätkin treenaavat simulaattorissa siksi, että haastavia tilanteita voi harjoitella vaarattomasti monta kertaa. Vaikkapa hirvien väistäminen on simulaattorissa todella mieleenpainuvaa, mutta turvallista. Toistaminen parantaa tutkitusti oppimista. Simulaattoritunneilla ajetaan monipuolisesti erilaisia haastavia liikennetilanteita läpi. Myös sellaisia, joita ei välttämättä omalta paikkakunnaltasi löydy, kuten vaikka raitiovaunukaistat. Pimeän ja liukkaan kelin harjoittelu onnistuu vuoden ympäri. CAPin asiantuntijoiden kehittämä simulaattoriohjelma on suomalaiseen liikenneopetukseen suunniteltu. Se on myös ekologinen tapa opetella. Sopiva yhdistelmä simulaattoria ja oikealla autolla ajamista on miellyttävää ja valmistaa tehokkaasti ajokokeeseen. Tervetuloa CAP-autokouluun!